Morjesta vaan! Siinähän se rupee sunnuntaa kääntymään pikkuhiljaa ilta. Oltiin tuossa viikonloppureissussa, tai oikeastaan lähiliikennereissussa, että lähdettiin silloin perjantaina lähdettiin liikenteessä töiden jälkeen ja ajeltiin tuonne Heinäveen suuntaan, tai oikeastaan Karvion kuppeeseen siihen Valamon luostarille. Siinä Valamon luostarilla oli matkaparkki, missä oltiin yötä. Se oli ilmanen siinä Venerannan tuntumassa Valamossa. Ja siinä köllöteltiin yksi yö ja sitten lauantai-aamuna kautta aamupäivällä siirryttiin tuohon Karvio-kampinkiin sitten ja oltiin yksi yö siinä. Se oli kanssa ihan kiva tuommoinen pienempi alue, että sillä saa lapset ajella polkuvenneelle ja sinänsä ihan mukava paikka oli. Keli nyt ei ollut koko ajan ihan parhaimmasta päästä, että välillä satoi vähän vettä, mutta niihinpä ei oikeastaan pysty vaikuttamaan. Se on sitä, mitä se sattuu olemaan. Ja tuossa Cruiserin vilikkurelle hommaa tutkin numeron perusteella, kun tuossa kahtelin, niin taittaa Kuopiossa olla Tapanilla autolla. Olisikohan ollut Avensiksen vilikkurelle samalla numerolla, äkkisistään saman näköinen. Eikä hirveän kallis, niin tajan käydä ostamassa jemman semmos, kunhan tässä joku päivä arkena on Kuopiossa käyntiä, niin käyn nappaamassa sen sieltä kyytiin. Voipi sitten testailla. Tosin just nyt äsken kun tultiin kotiin, niin vilikutti ihan normaalisti, kun vaunu otti pois perästä. Että katsotaan nyt. Tuskin se nyt hävisi 1-2 yllättää minnekään, mutta siitä pääsee selviää ajan saatossa sitten. Ja eipä tässä muuta ihmeempiä. Tai en kohta ruveta saunan lämmityksessä, ei ole tullutkaan ihan älyttömästi helteette aikaan saanottua, niin pitää ne kohta käydä hakemassa kantokassillinen puita ja pistää tuleet ihan ikävä raahassa kylpemässä. Ensi viikolla olisikin iltavuoroviikko tiiossa, niin eipä oikeastaan viikolla sitten jouva saunomaan. Tässä vähän kalustoa jossain vaiheessa selvitä peseemään. Nyt tosin näyttää kelit vähän semmoiselta, että aika epävakkaista on. Tai eilen illalla kun katsoin, niin näytti nyt, en ole tänään kyllä taas kahtanut uudempia ennusteita, mutta oli vähän semmoista, että mahdollista saattaa jonkun verran, ei välttämättä määrällisesti paljon, mutta kuurojen mahdollisuuksia. Sitä G-Teknikin C4 olisi tarjotus löytärätä tosiaan, löytärätä, käsitellä nuo vaan listat ja sitä olikin puhetta, että minä yritän videon sitä tehdä, kun olisi silleen, että luppailee varmasti kuivaa keliä, kun siinä luki, että mielelläni muistaakseni 12 tuntia piti olla, että ei kastus tai välttää vesikosketusta, että se kerkii kunnolla kuivammas pinnote sitten. Niin katsotaan tuossa, kunhan se leviää, niin käsitellä, niin katsotaan muuttuuko ne listat, varsinkin ne mihinkä sitä ei riittänyt, niin aikaisemmin silloin, niin mitenkä niissä, onko siinä mitään ulkonäköeroa. Mutta, eipä tässä sinänsä ihmeitä muuten oo, että tietysti kun tuolla viikonloppu nyt oikeastaan hurahti mennäkin nyt tässä kotona sunnuntai-illasta, niin ei nyt ihan hirveästi oo päässyt tapahtumaankaan mitään. Cruiserin vilikkuhommaa seurataan ja katsotaan vaikka sitten, missä se vilikkorelle on, jos sen vaihtoon kautta kokeilun mennyt, että se rupeaa sitä uudestaan herjaamaan. Niin, katsotaan, että mihin se vika rupeaa menemään, että onko se on yksi mahdollisuus se vilikkorelle, mutta se nyt nähdään sitten. Ja jos se tosiaan sitä Tapanilasta löytyy ja se oli jonkun
oliko se vajieta parikymppiä hintaa, niin se on ihan sama käydä ostamassa jemmaa joka tapauksessa. Ei ole kallis investointi. Sitä on sitten helpompi testata, kun vika sattuu olemaan päällä, että muuttuuko se sille joksikin vai mikä siinä sitten on. Ne on paha yksi paikka pois sulettuna sitten listalta. Joo, eipä minulla tämä ihmeempiä tällä kertaa. Mä tein lähteä tosiaan puuhakuuhun ja laitella saunaan tulet. Ei mitään, kiitoksia kun kahtelit videon ja palataan tuossa taas aiheeseen. Morjens!